No niin, moikka kaikille! Täällä taas Terrarian parissa. Mä vähän koitin noita mikkiasetuksia pienentää, noita äänen tasoja oli vähän kovalla viime jaksossa. En tiedä haittaisiko se ketään, mutta mua ainakin vähän häiritsi, mutta ei se mitään uuteen nousuun, vai miten se menee? Mitäs me tehtiin viimeksi? Meillä on sikana geeliä, tää on hyvä juttu. Tää on oikeesti hyvä juttu. Pistetään tänne, vaikka tää seuraava joku, tai tää viimeinen chesti on tämmönen roska chesti vaikka. Et deposit all sinne. Pystyykö muuten, ei pysty vieläkään quickstackkäämään kolikoita, mä en ymmärrä. Meillä on ensimmäinen kultakolikko. Nice. Tämä hyvä. Tämä erittäin hyvä. Sitten me voitais rupea kaivaa sitä meidän ensimmäistä helleveittoria vaikka. Oho, miksi mä tällä hakkaan? Elikkä ihan vaan siis suoraa käytävää alaspäin. Ja sinne voi sit höystää sen käytävän tolla. Mikä tää on? Roupeilla. Joten pistetään tähän. Ihan lähdetään siis kylmästi vaan tästä kaivamaan alaspäin. Näin. Sitten isketään tohon rouppi. Mites kaukata tohon rouppiin voi heittää noita? Noita. Voiko täältä asti? Täältä asti voi näköjään heittää. Nice, tämä on hyvä. Eli tää on nyt tämmöstä semi-tylsää. Tietenkin. Pitäähän videopelin olla tylsä, ei siitä muuten voisi tehdä videoita. Ymmärrätte varmasti sarkasmiin, jos olette yli sikiövaiheen. Voidaanko me täältä asti? Ei voida. Sääli. Voidaanko me tehdä näin ja jatkaa sitä? Voidaan. Hyvä. Eihän tää siis. Okei, no niin, pystyy tippuu myös alas. Tämä on loistavaa. Onko täällä mitään keräämisen arvoista? Hiljaista on. No kopperia siinä tulee heti vastaan. Tulispa heti, tiedättekö, niinku sellaisia niinku cave-systeemeitä, semmosia niinku isoja luolastoja, ettei tarvi sitä ihmeen. Niinku, no helleveittori kuitenkin pitää kaivaa ihan loppuun asti, koska pitää sinne helliin joskus päästä. Mutta niinku olisi kiva, että you know. Onko meillä muuten, mä tiedän mitä me tehdään. Me mennään tänne. Otetaan, mun mielestä meillä on yksi recall potioni. Otetaan se mukaan. Me kaivetaan, me ei välitä noista köysistä nyt. Me vaan laitetaan noita torcheja silloin tällöin. Sitten me teleportaan takas kotiin. Ja isketään tuolta ylhäältä päin kaikki nämä köydetkin. Otetaan noikin tosta, vaikka niinku tämmösiä on niin pyllystä mennä kaivaa jotain kolmen ironin tämmösiä kätköjä, mutta kun kuitenkin kolmekin ironia, mä en muista onko se, onko kolme ironia, yksi bar vai neljä ironia, mun mielestä se vaihtelee ihan oresta, mutta esimerkiksi tässäkin taas löytyy ironia, niin kyllä ne niinku kerääntyy, kyllä ne kerääntyy. It adds up, niin sanotusti, niin kuin me lontoolaiset tupataan sanoa. Ja dirt-blokkeja vaan tulee miljoonia kappaleita, ei voi mitään, ei voi mitään. Mitäs, onks te jo pelannut Terraria, missä vaiheessa teidän akkontti on? Mulla on toisella käyttäjällä Jungle. Full Jungle armori. Se on aika kova, kun käyttää magekamoa. Me ollaan tosiaan kolmestaan pelataan, me vähän niinku mietittiin, että meillä olisi niinku yksi magejätkä, yksi rangejätkä ja sit yksi niinku meleäijä. Ihan vaan siksi, että se niinku olisi mielenkiintoisempaa. Ja tavaroiden jakaminen on helpompaa. Terrariossa on kavereiden kanssa aina se, et niinku kun löytyy joku arkku, niin ketä sen sit saa sen lootata? Toki sen voi ottaa sille, että sen ketä sen ehtii, mut siitä syntyy kyllä sellaisia sisällissotia, ettei niinku uskoiska. Ois kyllä pitänyt ehkä ottaa ne mun torcheja mukaan. Voi byly. No ei voi mitä. Ainahan me voidaan kiivetä ylös. Ei mikään oo niinku lukittu vielä. Ei ole lyöty lukkoon. Punch. Punch lock. Nothing has punch lock. Yes. Tämä on jotenkin outoa, kun miettii, että miten nopeasti mun lukioaika on mennyt. Tuntuu, että mä olisin niinku tyyli niinku vasta viime vuonna sinne mennyt, mutta nyt mä menen jo kolmannella. Tai no, viime vuonna tarkoitin niinku. No niin, no en mä periaatteessa sinne viime vuonna mennyt. Kakkosluokka, no niinku käynyt kokonaan ykkösluokka, että mä oon käynyt kokonaan kakkosluokankin, vaikka tuntuu, että mä olisin ollut ehkä vuoden siellä lukiossa. Mutta ei se mitään. Kannattaa oikeasti niinku nauttia siitä ajasta, mitä siellä on, koska loppujen lopuksi, vaikka siellä pitääkin ehkä hikoilla jotain kokeita joskus, mutta niinku on se oikeasti sit suht rentoa, kun miettii, että mitä tulevaisuus sit kuitenkin tuo tullessa.
Näin poispäin. Jos nyt vähän diippejä ajatellaan. Mehän voidaan näin mennä ylös. Tää onkin kätevä. This is very handy man. Man of many hands. Tossa lopus nappaakin. Tää on hyvä. Very good. Very good. Muchos gracias. Eikö niinku mitään tuu vastaan? Paljonko meillä on ironiaa kerätty? 25 ja 39 kopperia. Nice. Kyllä tää niinku... Kyllä tää tuottaa tulosta selkeästi. Tässä sit kun roopit loppuu, en tiiä. Hyvä kysymys. Erittäin hyvin kysytty siellä takana. Tää yksi tommonen. Oisko niinku joku luola mitään? Oisko ihan... Jees, kyllä. Joo, kiitos. Siinä on ironia kopperi ja luola. Onko luola? Ai juma, siellä on. Aha, se olikin tylsä. Se olikin hyvin tylsä ja pieni luola. Ei se mitään. Me otetaan se, mikä me saadaan. Mikä vastaan tulee, se me vastaan otetaan. Debatus 2015. Muistakaa tuo lapsen. Ihan vaan suora tämmönen niin kuin reitti alas. Ihan vaan sen takia, että sitten kun ollaan vähän pidemmällä pelissä, me voidaan tota... Ei, kyllä se jatkuu, kyllä se jatkuu, kyllä se jatkuu. Ja tortsit loppu. Voi byly. Sitten kun me ollaan vähän myöhemmässä pelissä, niin... Onks tuo arkku? Oh, siellä on arkku, jätkät. Let's go. Myöhemmässä pelissä helpompi vaan hypätä suoraan tonne ja mennä sinne helvettiin asti. Ja siellä ei oo mitään. No joo, glowstickeja ja tortseja. Ei tarvi lähteä ylös vielä. Jatkuuks tää luola vielä? Ei ehkä. Siis mä haluisin ottanut, mä en kyllä millään jaksa. Nyt ei jaksa kiivetä 4 kopperin takia. Meidän kopperista muuta tehtäisikään kuin ehkä armorit. Miten se ei ole nyt niin tärkeä. Se on niin korkealla meidän listassa. Onko täällä ketään? Mihinkäs miitteihin ihmiset on tulossa? Mä oon tosiaan ainakin 11.7. Tampereen miitti. Mä en tiedä, että videon ehkä... Tai että mä en tiedä, se voi olla ohi jo sen jälkeen, kun tää on julkaistu. Mä en tiedä, milloin mä julkaisen tämän. 11.7. tosiaan YouTubet miitti Tampereella, sinne mä meen 25.7. on Turus Koulukadu ABCL. Tulkaa ihmeessä moikkaamaan, meikäläinen siellä kans meges varmaankin tykittelemäs. Ja mulla on tosiaan silleen, että mulla niinku aina jollain saakeli isolla vlogailla niitä ihme rinkuloita siellä, 1000 kilometrin paksuisia rinkuloita ja kukaan ei niinku mahdu juttelemaan ja tälleen, niin mulla on vähän silleen, että niinku mulla ei semmosia ikinä oo, niin mun kanssa voi tulla vaan ihan juttelemaan rauhassa ja niinku kyllä te tiedätte, millainen niinku jävä mä oon. Te tiedätte, että mä oon tosi tyhmä äijä niinku loppujen lopuksi. No en oo tyhmä äijä. Mut siis te tiedätte, että niinku, et en mä oo pelottava. Mikä tää on? Mikä vitun nuotio täällä on? Mikä tää on? Jalo. Miks täällä on tämmösiä? Luita. Nuotio. Silver. Okei. Niin siis, en mä mitenkään pelottava jätkä. Vaikka mä oonkin aika pitkä. Vaikun 188,5 tai jotain. Noinkin tarkasti. Tuollakin on jotain. Mitä tuolla on? Mä haluan mennä katsoa. Mut siis, että ei mua tarvi pelätä millään tasolla. Että niinku tuutte vaan oikeesti ihan juttelee vaan. Kyllä mä juttelen ihan kaikki, ketkä sinne tulee. Ei tarvi pelätä mitään. Mä tykkään tosi paljon miiteistä, kun ihmiset tulee juttelee. Mitä te ootte? Toi kuul... Niinku kopperi. 7 silveriä. Oi vittu bileet. Mä en tonne pääse. Noin. Siis onpa hämmentävä paikka. Ei se mitään, me jatketaan ylöspäin. Tuolla oikealla kyllä olisi jotain mielenkiintoista. Mennään kattoo. Mennään kattomaan. Siellä on jotain öttimöntiäisiä. Noniin. Siihen. Sinä siitä. Blue Jellyfish. En mä väärin muista, nää tekee aika paljon damagea. Mä pitää varo. On tää kyllä kans pyllystä. Noin. Voiks tonne heittää? Huh! Nice. Noin. Oho. Oho. Kultainen chesti. Nyt ollaan jännän äärellä. Eikä vesi pääs sisään. Magic Mirror! Yes! Heti alussa! Päästään kotiin silloin kun halutaan ilman noita potioneja. Tämä on siis täydellistä. This is perfect. Onkohan tuolla jotain? Ei siellä näe tässä. Ironia siellä on, mutta...
Ai saakeliko ilkeet. Ilkeet vettä. No niin. Otettiin me se kultainen arkku. Otettiin. Hyvä. Hyvä. Onko täällä mitään? Täällä jatkuu vähän tämmöstä maisemaa. Näyttää siltä, että täällä voisi olla vielä jossain joku arkku. Ei täällä kuitenkaan oo. Turhaa elettelen toivoja. Juu, ei. Ei tietenkään. Aha, sinne meni. Otetaan nää kopperit. Tehdään niistä armorit tai jotain. Tai säästetään. Ihan miten vaan. Oh, kylläpäs toi pumppaa raivokkaasti tota vettä tonne. Ei siis oo mitään, mikä sinne niinku valuisi enää. Ei, miksi tää hyppii näin vähän? Ai kun tässä on vettä. Noin. Olisiko tuolla jotain? Siellä ei varmaan oo mitään, mutta mä haluan silti mennä kattoo, koska olen... Niin. Ai perse. Toi on kyllä pyllystä mennyt tonne. No, ei ookaan. Merc Hunt has arrived. Yes. Myyjä jäbä. Siellä on nurmikkoa. Me ollaan kauhean ylhäällä näköjään. Ei täällä mitään on. Miksi mä menen? Siellä on joku yksi mato. Täällä kirjaimellisesti on joku kastemato vai? Oikeesti. Mitä sä teet täällä? Mene kuolemaan. Hei, 30 rouppia, nice. Ah! Hei, meillä on se sateenvarjo. No ei ookaan näköjään. Ai vittu, mikä sä oot punainen? Tekee damage. Ah, klikkasi ulos ikkunasta. Vaihtuuks mä äsken mun resoluutio tai jotain? Miksi mulla on mustat reunat tossa videossa? Oikeesti, voi juma. Korjaantuko ne? Noi, tarpeeksi hyvä. Ei nyt olla niin niuhoja. Hyvin laitettu. Näis koeajaa se merkantti. Toi kuulosti väärät. Mennään kattelee mitä sillä on tarjota. Toi kuulosti nyt, nyt mä mietin kaiken liian väärin. Mennään tutkimaan sen kauppasäkit. Mitä sillä on tarjota. Se on kyllä hyvä, että se nyt saapus. Saadaan myytyä meidän lootit. Tuolla on jotain. Tuolla on jotain. Ei saakeli, taas tommonen hohtava fägäri. Ei, nyt loppu vielä kaiken lisäksi torchit. Saatiin tehtyä 6 lisää. Nice. Hätä ei ole tämän näköinen. Tuolla ei kyllä mitään muuta näyttäisi olevan kuin tollasia hohtavia jäviä. Tonne ei varmaan kauhean vörtti oo kyllä edes mennä. Noin. No mennään katso silti. Tai sit mennään nyt koeajaa merkantti. Oh, ihana. Ai niin meidän koti ei oo tuolla. Mun koti ei oo täällä. Copyright. Se vaan tulee tuhoa mun videot. Oh, tää oli kyllä kätevä tää kävelyjuttu. Mies kuin ideat. Tähän vois kyllä tehdä kans samanlais. Onks mulla puuta? On mulla ihan sikana puuta. Noin. Noin. Siellä se jatkaa. Siellä se istuu! Eugene! Mies vain istuu. Ostatko pillarista tuon 60 kopperi? Kyllä, kiitos. Et osta mitään muuta. No niin, tehdään baareja. Näitä. Juma, meillä on 30. Plus meillä on varmaan chestis jonkin verran. Vai onko? Katsotaan. Ei kun ei. On. Ei tullut yhdelläkään tee mitään. Mitä me voidaan tehdä tosta? Voidaan me tehdä muuten jouskari. Tehdään Iron Short. Iron Bob. Nice. Tehdään semmonen. Tsealous. Plus 5% critical. Mulla on kaikki tsealous. No ei mitään, ei mitään. En valita. Copper Chainmail. Tehdään semmonen. Ei tullut mitään muutakaan oikein te. Nice. Me ollaan aika kovia äijiä. Pystytään me tehdä muuten jouskarin nuolia. Kyllä. Yksi wood ja yksi block, yksi stone block on 25. Ok.
aika halpa. Tehdään nyt 600. Nice! 14 damage. Ei paha. Ei paha ollenkaan. No granaatteja mä voin antaa, kun en mä niiltä mitään. Meillä on vielä 11 tollasta. Isketään nää. Tonne. Tohon. Noin. Tänne taas. Nää kaikki turhat kamat. Oho. Ammun vain vahingossa sisällä. Noin. Sitten otetaan tää. Nää kaksi mukaan, koska nää pitää olla aina. Ja noit. Ja sitten noin. Sittenhän näitä. Niin, ja sitten meidän pitäisi tehdä tää tänne. Campfire. Life regeni lisä. Mihin laitetaan se? Otetaan toh. Kuin pitkälle toi ylettää? No aika sairaan pitkälle. Mä haluan mennä testaamaan mun jouskari. Aha, haluatko olla uhri? Nais, tää on poika kova. Ei ammukka. Semikova. Tarpeeksi kova, sanotaan näin. Ei oo niinku zombeista mitään ongelma. Explorataan ihan pikkasen tänne päin. Oho, mitä tää laga? Mitä täällä tapahtuu? Kattokaa. Kuinka outo. Nää on muuten 60 fps videoita. Täysin nyt vasta sano. 720p 60 fps. Pitäis olla ihan hauska katto. Ainakin mun käsittääkseni ihan 60 fps. Jos mä nyt ihan oikein laitoin asetukset. Jopa mä saan mun GTX 660 60 fps tässä pelissä. Pitäis ostaa uusi näytönohjaaja varmaan tässä pian. 660 voi olla ehkä teille joillekin silleen tosi hyvä verrattuna teidän koneeseen, mutta mulla niinku tää prosessori on 600 kertaa niinku tasoltaan parempi kuin mun GTX 660, niin se on vähän tylsä, että mulla on niin hyvä prosessori ja niin huono näyttö. Vähän semmonen pullonkaula-efekti. Ai vitsi, kun näitten tappaminen on ikinä ollut näin kiva. Tulkaa tänne. Nahis. Te vaan kuolette mulle. Ja sit näin. Ai, tätä damagen määrää. Mikä? Lucky Shackle. What is this? Plus 4% critical strike chance. Nice. Eli me tehdään oikeesti aika paljon critical strikeja varmaan tähänkaan. Kolkt. Nice. Kyllä tulee kriittisiä iskuja niin paljon kuin haluta. No joo, mitä sä siellä huutelet? Näin. Mutta! Oho, toi räjähti aivan vitusti. Tuisko critical? Ei tuu. Nyt ei oo kriittiset, ei oo kriittiset päivät. Noin, noin. Mutta mennäs kotiin ja lopetellaan tää jakso tähän. Oli taas hyvin tuottoisa jakso, hyvä mainausreissu. Noniin, mutta jatkella oli kiva taas pelailla, toivottavasti tykkäsitte, painakaa sitä tykkäysnappulaa, tilatkaa jos te ette oo tilannut ja näin poispäin, mitä näitä kliseisiä sanonta tähän loppuun. No, nähdään, moro!